Mitä on miinus 2 kertaa miinus 3? Voiko miinus 4 laskea neliöjuuren? Se selviää kompleksilukujen avulla. Tämä on videosarja Matematiikan ihmeitä. Selvitelläänpäs nyt matematiikan ihmeitä vähän lukusuoran avulla. Tarkoitus olisi ensin katsoa, miksi miinus 2 kertaa miinus 3 on plus 6. Aloitetaan tämä siitä, katsotaan ihan vaan, mitä on 2 kertaa 3. Eli jos meillä on 2 kertaa 3, eli 2 kertaa 3, niin sehän tarkoittaa sitä, että meillä on 2 ja 3. Ja nyt ne kertaa on se, että meillä on 2 kertaa 3 ja nämä kolmoset summataan yhteen. Näin. Ja lukusuorasta nähdään, että lopputulos on 6. Seuraavaksi lasketaan 2 kertaa miinus 3. 2 kertaa miinus 3. Ja tämmöinen lasku tehdään niin, että ensin lasketaan ilman mitään miinusmerkkejä, kuinka pitkä on lopputulos, eli 2 kertaa 3. No sehän me tiedetään jo, se on tämä 6. Nyt kysymys on vaan se, että mihin suuntaan tämä 6 osoittaa lukusuoralla. Meillä on siis 2, joka on lukusuoralla näin, ja sen kulma on 0. 0 astetta. Kun taas miinus 3 on sama kuin plus 3, mutta käännettynä 180 astetta. Nyt se on miinus 3. Ja nämä kulmat plussataan yhteen. Eli lopputuloksen pituus on 6 ja kulma on 0 plus 180, eli 180 astetta. Eli lopputuloksen pituus on 6 ja kulma näin. Tuossa on 6 ja 180 asteen kulmassa. Käännetään se näin. Tulos on miinus 6. Nyt päästäänkin sitten toiseen päivän kysymyksistä. Miksi miinus 2 kertaa miinus 3 onkin plus 6? Niin miinus 2 kertaa miinus 3. Meillä on siis miinus 2, joka on sama kuin plus 2, mutta käännettynä 180 astetta. Eli sen kulma on 180 astetta. Sitten meillä on se 3, tai siis miinus 3, joka on plus 3 käännetty 180 astetta, eli tänne saadaan kulmiin 180 plus 180, se on 360 astetta. Eli lopputuloksen pituus on 6, niin kuin on jo aikaisemmin laskettu, ja lopputuloksen kulma on 360 astetta. Eli tuossa meillä on 6, kierretään, siinä on 180, mutta vielä kierretään lisää, näin, 360 astetta, ja saamme, että miinus 2 kertaa miinus 3 on plus 6. Ja toinen aihe meillä sitten olikin tämä neliöjuuri miinus 4. Lasketaan ensin neliöjuuri plus 4. Neliöjuurihan on sellainen operaatio, että etsitään sellainen luku, että kerrottuna itsellään se antaa tuo neliöjuuren sisällä olevan luvun. Eli mikä luku kerrottuna itsellään on yhtä kuin 4? No, mehän tiedämme, että 2 kertaa 2 on 4. Näin. Mutta toisaalta, jos katsotaankin lukua miinus 2. Katsotaan, mitä on miinus 2 kertaa miinus 2. No, miinus 2 on plus 2 kierrettynä 180 astetta. Tuossa meillä on 180 astetta. Ja samoin toinen miinus 2 on myös plus 2 kierretty 180 astetta. Eli lopputuloksen kulma on 180 plus 180, eli 360 astetta. Näin ollen, miinus 2 kertaa miinus 2, lopputuloksen pituus on 4, ja lopputuloksen kulma on 360 astetta, näin, eli 4, jolloin neliöjuuri 4 on joko plus tai miinus 2.
Ja nyt pääsemmekin sitten päivän kovimpaan kysymykseen, mitä on 4 juuri -4? Mikä luku kerrottuna itsellään antaa tulokseksi -4? Ainakaan se ei ole 2 eikä -2, koska ne molemmat kerrottuna itsellään antavat tulokseksi +4. Nyt lisätäänkin lukusuoraan jotain uutta ja punaisella värillä, koska nämä ovat imaginaarilukuja. Kaksi i. Sen kulma on 90 astetta. Ja nyt kun kerromme keskenään 2i kertaa 2i, lopputuloksen pituudeksi tulee 4, mutta mikä on kulma? 90 astetta plus 90 astetta on 180 astetta, eli meillä on neloisen pituus ja kulma on 180 astetta, juurikin -4. Ja lisäksi voidaan katsoa myös lukua -2i. Sen kulma on 270 astetta. -2i kertaa -2i. Kulmat 270 astetta plus 270 astetta on 540 astetta. Lopputuloksen pituus on 4 ja sitä kierretään 90 astetta, 180, 270, 360, 450 ja 540 astetta. -4 on lopputulos ja voimmekin päätellä, että 4 juuri -4 on +/-2i. Jos matematiikan ihmeet kiinnostavat, muista ottaa lukiossa pitkä matematiikka. Se kannattaa.